Tervehdys kaikille. Morjens. Se olisi haukipäivä aika. Kyllä, kesäklassikko. Ihan ehdoton. Siis vaikka tuntuu siltä, että tämä ei ole niin sanotusti sitä kuuminta haukisesonkia, niin kuin kevät ja syksy on, mutta voi veljet, ruokakalana, mikä tällainen voimakas, hyvin tankannut, joo, sopivan kokoinen kesähauki, pyydettynä kivikolta, kaislikosta, kirkkaasta järvivedestä, merivedestä. Nam nam. Joo, ja nyt nämä kesähauvet on aika pirtsakoita vielä, ainakin noiden sattuma- ja vahinkohaukien perusteella. Ja joo, nyt kun me ollaan tämmöisillä vähän isommilla vesillä, niin se on laadukasta lihaa vielä tällä hetkellä. Joo. Vähän niin kuin tuon ahvenpäivän jälkeen tuntui siltä, että me kalastettiin väärää lajia, kun haukia tuli enemmän kuin ahveni. No oli kyllä aika raju keli meidän ahvenpäivänä kyllä, että ei päästy kyllä parhaille pelipaikoille onkin ahventa ollenkaan, mutta saatiin ruoka-ahvenet ja nyt on ruokahauven perään lähetä. Ja nyt puhutaan vähän myös siitä, että kesähauvelle välineitä. Tän ei tarvi olla mitään hirveitä hifistelyhommaa, tämä kesähauven pyynti. Tähän itse asiassa toimii aika hyvin. Jos kuhaa kalastaa jikillä, niin kuhan välineellä pystyy hyvin pyytämään kesähaukia. Mutta voimaa täytyy olla vehkeessä, koska jos taas se isompi hauki iskee sen siiman päähän, joka olisi tarkoitus tarvittaisi vaikka vapautta, jos sitä ei ruuaksi halua sitä isoa haukea ottaa, niin jos se liian kevyillä vehkeillä ottaa, niin äkkiä sitä tulee ruokaa sitten kaverista. Se väsyttää itsensä hengiltä. Mutta hei, mä isken sulle tuosta yhden virpan käteen. Mä rupean vähän käymään läpi vehkeitä, joo, minkälaisilla me tänään ongitaan. Nyt kun lähdetään puhumaan niin kuin tällaista kesähauen pyynnistä, ollaan mökeillä, ollaan muualla, niin ei välttämättä tosissaan tarvi erikseen investoida mihinkään järeisiin haukivehkeisiin, vaan ihan oikeasti tässä pärjätään. Meillä on esimerkiksi yksi, mitä mä tosi paljon itse käytän kesällä hauen pyynnissä, niin jämäkkä, tuommoinen apty 30, apty 35 grammanen kuhavapa. Kärjessä on tiettyä jämäkkyyttä, että voidaan heitellä vähän painavampia vieheitä. Ja sieltä alkaa ruodosta tulla sitä voimaa nopeasti. Eli tavoitetilahan on se, että me saadaan ne kalat tarttumaan ja pysymään. Mutta ennen kaikkea haukivehkeistä kun puhutaan, niin sitten kun meillä on se iso kala kiinni, niin täältä aihiosta pitää löytyä sitä voimaa. Eli kun päästään tänne vähän pidemmälle aihioon, niin siellä saa olla ruutia reilusti. Mutta se, millä tämä nyt eroaa sitten meidän kuhavehkeistä. Joko meillä on puolattuna siihen kuhakelaan hieman paksummat siimat. Jos me kuhaa kalastetaan 0,10-0,12 kuiduilla, niin haukihommissa on mielellään liki 0,20 kuitu minimissään. Tai sitten meillä on myös kela, jossa on kaksi puolaa tai sitten jopa kaksi erillistä kelaa. Toinen kuhakelana, toinen haukikelana. Tänä päivänä tämmöinen 2,5 tonnikoon kela omaa niin järjettömästi jarruvoimaa ja ylipäänsä ominaisuuksia, että se toimii hauen kalastuksessa ihan mainiosti. Ja tällä setillä me voidaan nimenomaan heitellä nyt tämmöisiä tyypillisiä toimivia lämpimän veden haukivieheitä, kuten esimerkiksi vähän pienempiä spinnerbeittejä, lentää ihan vallan mainiosti, tai toinen vaihtoehto, niin yksi mikä on itselle tässä kesäaikaan tosi suosittuja, niin vähän isompia bleidejä tai sitten tämmöisiä vähän kookkaampia räminävieheitä. Tuossa me Savitskeri Fat Vibesi, 22 grammaa, lentää kuin luoti ja on muuten sitten mainio haukiviehe. Hakkaa pitää hirveän kolina siellä vedessä ja kyllä hauet tykkää. Jos eilisen ahvenpäivän perusteella huomioidaan, niin aivan varmasti kannattaa käydä myös hieman tuolla spinteili- ja bladebaitin asioilla, koska ne tuntuu eilen haukia viehättävän tuossa ahvenen kalastuksen yhteydessä. Mutta tärkeimpiä juttuja. Se, millä me erotaan, että tämä on nyt tämä meidän setti siitä jigisetistä, on se, että meillä on tuolla puruperuke. Eli perukemateriaali, joka kestää hauehampaita. Me ei lähetä leikkimään nyt enää niitä 0,40-0,50 fluorokarbonien kanssa ja noiden kesähaukien kanssa. Me laitetaan kunnon puruperuke sinne. Sitten toinen vaihtoehto, jos halutaan lähteä heittämään kesällä vähän isompaakin viehettä, niin sitten ihan normaaleja haukisettejä. Tuossa on tuollainen klassikko ja moderni liitto, eli siellä on viimeisimpiä pro-roketteja, tuollainen musta apu, ambassadööri 5500, ja sitten siinä on tuollainen vähän lyhyempi 7,3 jalkainen Savitskeri SG6 Rivensarjan vapa, apty 80 grammaa. Todella monikäyttöinen, kevyempi haukivapa. Ja sitten toinen vaihtoehto, jos halutaan sitten oikeasti heittää kesällä isojakin vieheitä hauelle, mitä itse kyllä todella harvoin teen, niin sit ottaa vähän järeämpää haukivapaa. Esimerkiksi samaa keppiä, jos käyttää keväällä hauen kalastuksessa, voi kuljettaa kesällä mukana. Mutta ennen kaikkea, itse tässä hommassa kaikkein eniten rakastan sitä keveyttä.
vaivattomuutta, sitä, että voidaan heitellä ihan normaaleja kivikoja, kivisten kaislikoiden reunoja täällä kesäisellä järvellä, sortsit jalassa, upeassa kelissä, ja pyydetään sellaista ruokahaukea. Mikäs kokoista haukea meillä on, Roi, tänään tarkoitus löytää ruokapöytää? No kyllä mä ajattelin, että semmonen 2-2,5 kiloa. 2,5 ei tarvitse mennä ylöspäin yhtään. Eli pari kilosia kaloja tavoitteen. Pari kilosia, semmoisia tavallisia kesähaukia, niin ne on hyviä ruokapöytää. Se on niinku meillä targettina. Kyllä. No niin, sit ruvetaan. Ja tämmöiset räminävieheet, vähän raskaammat, niin ne on oikeasti aivan järjettömän hauskoja haukivieheitä, ja nimenomaan tällään kesällä. Nämä kestää paljon vauhtia, plus että nämä lentää ihan oikeasti. Joku saattaisi nauraa tätä yhdistelmää, että 5,5-tonninen dööri, 20-80 hauki vapaa, plus tuommoinen 22-grammanen räminäviehe. Mutta mä näytän, kattokaa oikeasti miten tämä lentää. Tämä on ihan käsittämätöntä. Tuommoisia 4-50 metrisiä soiroja lähtee tuonne tuollain sivumyötäseen. Oho, siellä oli heti kalakin. Uudestaan. Otan nyt kunnolla. Ei ole todellista. 2 kertaa löi. Ja tämmöisen räminävieheen osalta täytyy sitten sanoa ihan suoraan kanssa se, että käyttäkää käsialaa. Se uppoo todella nopeasti. Eli sille voi antaa hyvin erilaista käsialaa. Haukisetissä sitten kanssa se peruke on meillä kanssa, mutta tässä on fluorokarbonia, mutta vähän paksumpa. Millistä. Nyt otti. Nyt jää. Räminäviehe toimittaa. Aivan loistava kesähaukiviehe. Voi eittämä tykkää. Siinä on meidän toinen ruokakala. Täällä on tää edellinen hauki vielä. Otetaan sama haavi. Nappaa vaan sama haavisi. Yksi semmonen vinkki, kun nyt näkyy, että heti ensimmäinen paikka, niin useampi haukikontakti ja ylös tulleita kaloja on. Ruokakalat alkaa olemaan meillä kasassa, niin me tehdään nyt yksi semmonen juttu, mikä on kalastuksessa, hauen kalastuksessa aika tärkeä ja paljon helpottava tekijä. Me puristetaan väkäset pois tuosta vieheestä. Se helpottaa sen kalan irrottamista, jos käytetään tuommoista pienihavaksista, pienikokoista haavia, niin ei jää ne koukut siihen haaviin ollenkaan yhtä hanakasti kiinni. Me siis tehdään omasta elämästämme huomattavasti helpompaa, kun painetaan noista koukuista väkäiset kasaan. Eli ihan vaan pelkät pihdit, ei tarvitse ton kummosempaa. Ja siitä napsitaan yksi kerralla väkänen litti. Ja nyt kun meillä on ne väkäset niistä koukusta puristettu pois, niin tärkeintä on se, että pidetään se kala tiukalla. Hauki kyllä yleensä pysyy kiinni, kun me kelataan se tuohon veneen viereen. Se otetaan se haavilla tai niskaotteella, jos on pieni hauki. Kesäaikaan olkaa sen niskaotteen kanssa varovaisia, varsinkin jos siitä vieheestä myös toinen koukku näkyvissä. Tuommoinen kesähauki, niin sillä on uskomattoman nopeat liikkeet. Siinä ei ihmisen refleksit, ei siinä leikissä riitä. Mut nyt jatketaan hommia. Laitetaan viehe uimaan. Antoi jo yhden hauen. Otetaan seuraava. Sen ei oikeesti se ruokahauen tarvitse tän isompi olla. Tää on helppo videoilla ja perata. Ei tarvitse nähdä paljon vaivaa.
Ja tämän vaiheen kypsentää sitten vaikka kokonaisena, muistakaa. Kylmäkallet sit aina kalojen päälle, ei alle. Tai jos laitat alle, niin pidä huoli, että sulla on kylmäkalle kanssa laittaa siihen päälle. Kylmä menee aina alaspäin. Hyvä homma. Mutta tämä menee huomattavasti paremmin, tämä haukipäivä, kuin toi ahve- ja kuhapäivä. Että nyt me ei ole vielä edes aloitettu kalastamista, niin meillä on jo ruokakalat kasassa. Ja nyt ei tarvitse keskittyä ruokakaloihin enää ollenkaan. Nyt voidaan keskittyä kalastamiseen. Rattlereita ja vastaavia käyttänyt silleen, että mä otan ton peräkoukun pois ja... Meinasin heittää, mutta sulla Hagerssoni kiinni. Hyvä. Siis piti vaan sanoa, että käytän silleen, että peräkoukku pois ja yksi vähän laajempikin tänne koukku sinne vatsaan alle. Joo. Nyt mä annan sulle piirit on valmiin, sä voit ottaa sen veneen vierellä irti. Jätät vaan riittävästi löysää siimaa, se on tuossa hommassa se kaikkein tärkeintä. Yksi yleisimpiä virheitä, mitä tehdään, niin ihmiset aina kelaa sinne kärkirenkaaseen asti. Kun jättää vähän enemmän löysää, niin pystyy ottaa vähän perukkeesta kiinni ja ottaa Hagerti irti. Vaihdettiinkin tällaisen aika klassiseen. Tultiin selkäpateilta tämmöiselle kasvustovyöhykkeelle, missä kasvaa vähän lummetta ja missä kasvaa vähän kaiken näköistä. Tää on aika perinteinen kesähaukipaikka, mutta tästä ei nyt oikein tullut mitään. Se oli toi, selkeästi toi saaren kärki, mihin toi vähän oli murtanut keliä ja oli kivikkoja ja muuta, niin siinä oli selkeästi eniten tapahtumaa toistaiseksi. Tämä on kyllä just tämmöinen niin kuin lapsuuden klassikko kalapaikkana, että on lummetta ja vähän kiviä rannassa ja on kaislaa ja kaikkea muuta, mutta olisiko niin, että kun tähän ei nyt käy se tuuli? Se on, mä vähän luulen, tämä on niin kuin aika tyyni paikka. Mä veikkaan, että tähän kun puhaltaisi vähän paremmin tuulia ja kävisi virta, niin asiat voisi olla toisin. Pelihenki toinen. Mutta kyllä tämä niin kuin hauelta haiskahtaa, ei sille voi mitään. Mutta tässä päästäänkin nyt hyvin aasisiltana siihen, että minkälaista paikoista sä, kun sä merellä mökkeilet itse, niin minkälaista paikoista sä tykkäät käydä haukeen kalasta kesällä, ruokakaloja? No periaatteessa siis pientä ruokahaukea tai semmoista niin kuin mun mielestä sopivaa parikilosta nyt tulee melkein mistä vaan. Mutta sanotaan näin, että jos mä haluan semmoisen niin kuin varman haukipaikan, niin mä yritän löytää semmoista vähän syvempää kaislikkorantaa, missä on vähän harvempaa kaislaa ja sitten mielellään vähän syvempää vettä. Et ei ihan matalasta, mutta sanotaan näin, että jos kaislikon edessä on semmoinen 3 metriä vettä, niin silloin ollaan niinku mun mielestä pelipaikoilla. Kyllä. Et toki niinku erilaisilta paikkatyypeiltä löytyy, mutta mulle se on, kun mä kalastan ilman kaikuja ja muita, niin mulle esimerkiksi tämmöisten kivipakkojen hakeminen on hankalaa. Niin mä haen sitten tämmösiä, niin kun, mitä pystyy silmällä ja merikortilla määrittämään. Joo. Tässä tullaankin itse asiassa tosi hyvin siihen, että eihän näiden paikkojen kanssa niin tuosta luotaimista ei kalastustilanteessa oikeastaan mitään apua. Ei, joo. Mutta se, että löydät vaan ne paikat. Mutta toisaalta kyllä kesähaukipaikan löytäminen, kivikot, kasvustovyöhykkeet, joo, saarten reunat, niin ne kaikkihan on aika hyvin todennettavissa ihan paljain silminkin. Tai sitten merikartasta. Joo. Karttapalveluista. Joo, mä oon tämmönen perinteinen merikortin käyttäjä. Et mä kattelen sieltä, että missä on niin kun vähän syvemmän veden lähellä hyviä penkkoja tai jotain muuta, missä voi päätellä, että käy niin kun virtaus. Ja esimerkiksi salmet, sillan aluset tai liepeet tai läheiset, semmoiset, missä saa kalastaa, niin kyllä nekin on kesällä aika luotettavia paikkoja. On todella. Mutta periaatteessa virtahan on siinä se idis, ja että kun tuuli käy johonkin, niin siellä on niille hauille ruokaa, koska se virta ja tuuli kuljettaa sitä pikkukalaa sinua. Mutta kyllä itse on niin kuin sanottava, että jos yksi haukipaikka pitäisi tältä järveltä valita niin kuin ylitse muiden, niin melkein sanoit, että tuollaiset selkäkivikot on ihan ylivoimaisia. Että jotenkin ne liimaa sitä ruokakoon haukea, semmoista sanotaan, että 4 kiloon asti. Sitten jos mennään tuollaisiin sisälahtiin, syvemmän veden ääressä oleville uppomatalille, mitkä nousee 3-4 metriin, niin niistä voi tavoittaa todella isojakin kaloja, mutta jos me ruokakalaa ollaan hakemassa, niin ehkä se iso hauki ei ole silloin se targetti, tavoite.
Toki hieno bonari, mutta harvemmin tällaista kaislikosta, lumpeikosta me kesäaikaan iso haukea löydetään. Joo, enpä muista, että sanotaan näin, että kyllä ne alle, niin kuin, alle viiteen, alle 4 kiloa yleensä tämän tyyppisestä paikasta on jäänyt. Että jos on tullut isompaa, niin se on ollut melkein vahinko. Mutta kyllä sitten taas noita selkäkivikoita, kun ollaan ahventa kalastamassa, niin joka vuosi osuu ajoittain yksittäisiä isojakin haukia. Yksittäisiä. Mitäs sä oot mieltä tämmöisestä niin kutsusta miljoona kaislasta, eli siis loputtomasti jatkuvaan rantakaislaan verrattuna sitten johonkin muuhun? Että siis silloin siihen aikaan, kun hauenkalastusta aloitettiin, niin aina kun näkyi kaislaa, niin aina rupesi silmät loistaan. Se oli se, että oli pakko päästä heittää sitä viehettä tänne puskaan, mutta nykyään niin aika paljon on muuttunut se kalastus, niin merelläkin. Iso hauen pyyntiä, toki kaislikot, mutta monta kertaa se ajatellaan, että tällaistakin kaisla-aluetta, mikä tässä on, niin joskus kudun jälkeen keväällä alkusyksystä, niin se isomman hauen voi tavoittaa ennemminkin vähän kauempana sitä kaislasta kuin itse sieltä kaislikosta. Mutta se, että nyt kun puhutaan tällään kesäkalastuksesta, niin kyllähän mä melkein niin kuin tämäkin kaislikko, missä me tällä hetkellä ollaan, niin tämä jatkuu ja jatkuu ja jatkuu, kunnes tuolla päässä tulee tuommoinen todella pitkä, melkein yli 100 metriä pitkä matalikko häntä, missä on kivikkoa, muuta, vähän pohjakasvustoa, harvempaa kaislaa. Niin kuin mä Roi sanoin, että meidän paras haukipaikka tässä kaislassa, niin se tulee olemaan toi, niin kuin toi viimeinen häntä tuolla. No toi olisi semmoinen silmä mittarilla just, mikä niin kuin näyttäisi siltä, että toi on pakko kalastaa. Mutta ennen kuin mennään sinne, niin saako esittää toiveen? Totta kai saat. Jos otat keulakoneella vähän lähemmäksi. Niin haluatko sä heittää sen puskoon? Joo. Tuota spinneriä voi heittää tuonne lumpeikkoon, niin siis tuossa yhdessä paikassa, missä me oltiin aikaisemmin, niin kalatutti kaislan sisältä. Niin katsotaan, jos sama homma toimisi täällä. Spinnerbeittihän on siitä aivan loistava haukiviehe. Kato sieltä, se tuli ihan nätisti läpi. Lumpeet väisti, joo. Tosi komeet. Meillä oli silloin kun mä olin pikkupoika ja faijan kanssa kalastettiin, ja faijahan mutkin on opettanut kalastaa, niin me tehtiin sillä lailla, että faija heitti koukuttomalla ruohovieheellä tai semmoisella, mikä ei niinku jää mihinkään kiinni. Joo. Niin kaislikon sisälle ja sit kelas niinku vieheet sieltä tulos, hauet seurasi tavallaan siihen puhtaalle alueelle. Joo. Ja sit pikkupoika heitteli siihen kaislikon reunaa normikoukkusella vieheellä ja se oli tehokas tämmönen yhteistyöskentelymuoto. Joo. Se on muuten itse asiassa hauenkalastuksessa yksi tärkeimpiä asioita oikeasti on oppia heittämään tarkasti tai tarkan mittaisia heittoja, koska monta kertaa se, että se jää siitä metri siitä kaislikosta ulos se viehe, niin voi olla sitten syy siihen, että sä et saa kalaa, jos se kala on siellä ihan kaislan juuressa. Joo, siis monesti käy just sitä, että se pitää olla siinä just 10 senttiä kaislasta ja se kala ottaa siitä saman tien kiinni. 0,5 metriä kaislikosta, niin ei tapahdu enää mitään. Joo. Mutta sen takia on todella hyvä kesällä, varsinkin junioreille ja muille. Jos löytyy tuollaisia laajempia, matalia alueita, niin vetää sinne parkki ja sano poitsulle ja tytsyille, että heittäkääs ihan joka suuntaan. Antaa mennä vaan, saa suorittaa. Juu, juu. Ja sitten ihan niinku semmoinen vinkki just, että mistä nyt niitä matalikoita sitten pääsee kattelemaan, niin yksi aivan loistava väline, mikä on täysin ilmainen, niin Google Maps auki puhelimesta tai tuolta tietokoneelta, sieltä ottaa satelliittikuvan, eli ihan niin kuin satelliitista valokuvatyylisen kuvan. Sieltä pystyy bongailemaan matalikkoita. Ne näkyy yllättävän hyvin järvillä, sieltä satelliittikuvasta ne matalat. Ja sieltä kun ne saa näytille, niin sit ollaan pelipaikalla. Mä otin takalaittoman ja saman tien sai paalillisen heinää. Ja alkoi sataa ihan reippaasti. Huomasitko mitä tapahtui, kun sade alkoi? Ei syö hauki enää ollenkaan samalla tavalla. Joo, ja tuuli tyyntyi myös. Se oli kyllä erikoinen. Yleensä menee toisinpäin. Nyt oli silleen, että tuuli lakkas, tuli ihan pläkä, työnti lakkas, kaikki lakkas. Nyt mä luulen, että me tehdään ihan just semmoinen ratkaisu, että me nostetaan vermeet ylös. Tuossa se iso selkämatalikko, mitä oltiin eilen heittämässä sahvenelle. Oli niin kovasti tuulessa eilen, että siihen ei pystytty kalastamaan siihen ollenkaan. Nyt me päästäisiin parkkiin siihen täydellisesti, me päästäisiin heittämään sitä oikeasti tehokkaasti. Tehdään se, käydään kokeilemassa se ja katsotaan mitä tapahtuu. Sitten me voidaan sen jälkeen pakittaa takaisin tuohon kaislan kärkkiin. Joo. Noniin, pläni on valmis.
Ja sitten kovalla tuulella yksi semmoinen kans paikkatyyppi, mitä kannattaa käydä katsomassa, niin näiden pattien takuset, ne jotka on ollut vähän tuulesuojassa, niin joo. Jos se on ollut oikeasti kova keli, niin saattaa ne kalat tiputtaa helposti siinä. Mutta jostain syystä niin tämä vie ei toimi tässä lainkaan. Niin sitä käy kyllä ylpeyslankeemuksen edellä, kun kovaa ääneen sanoin, että tästä tulee varmasti haukki. No tarpeeksi kauan, jos tässä ollaan, niin varmasti tuleekin. Niin meillä pitäisi olla spinteilit ja ahvenvieheet. Spinteil, ahvenvieheet ja ahvenvehkeet. Spinteilillä ilman peruketta. Siellä kävi. No niin, sieltä tuli. Onko kiinni? Joo. Tuossa nähdään yksi hyvä, kun on pieni hauki, niin miten jos äskenpää saatiin irrotettua, niin pelkästään se, että pidetään siima tuossa veneen vieressä kuitenkin sillain ylöspäin, annetaan vähän löysää. Pikkasen kala täräytti, niin irtos väkäsi ton koukkuun, kun se oli suupielessä, niin irrotti itse itsensä. Sitten olisi ollut parempi kala, olisi pidetty veto päällä paineistettuna ja kalahaavia, that's it. Miten sä oot sä kokenut noin niinku kesäkalastuksessa hauelle, että onko se niin kuin mitä tapahtuu esimerkiksi, jos löytyy kylmemmän veden aluetta tai aktivoiko se haukea jotenkin, tykkääkö se siitä enempi vai? Sanotaan, että sellaiset nopeat muutokset ei ole hauellekaan hyviä. Mutta se, että kun vetien lämmöt lähtee laskeen, niin kun jos elokuussa puhutaan myös uisteluaikaa, niin puhuttiin paljon elokuun lopun hullusyönnistä. Kun omalla tavallaan se vedet on kerrostuneet ja alkaa pintavedet jäähtyä, niin kyllä alkaa meinaa isompi hauki olemaan välillä ihan kahjolla purulla. Mutta se oli uisteluhommia, että sillä niin uisteltiin kympin vesiä. Jaa. Vieheet jossain vitosessa viiva kasissa. Niin sieltä niitä möykkäräisiä paukkuet. Mutta se oli sitten just niitä ensimmäisiä syksyn merkkejä. Mä laitan nyt ihan tuollaisen perushaukikumin Monster Shadin pienemmän koo siitä. Kokeillaan ihan huvikseen, että kun tuosta matala yli tuodaan tuosta vähän isompaa lötkyä. Jaa. Ja nämä yksi niin shaditkin tänä päivänä, niin jossain vaiheessa niitä koukuteltiin. Mäkin tein rikejä uistelua varten, missä oli kolme isoa kolmihaaraa. Niin jotenkin se maailma on muuttunut itsellä ihan päälaille. Et mulla rupeaa olemaan sillä lailla, että 30 senttiä asti niin kumit on melkein aina vain yhdellä kolmihaaralla. Et siellä ei ole ei tarvi rikata enempää. Tuossakin niin kun katsoo, niin se on aika lähellä päätä se koukku. Mutta jos hauki lyö, niin tosi usein se lyö tuonne pääpuolelle. Joo, ei mullakaan tuo, mutta on koko se itse asiassa yhdellä koukulla melkein menee, joo, kunhan se on riittävän iso. No tossa, mutta sekään ei kannata olla liian iso. Ja tuosta puhuttiin itse asiassa joskus aikoinaan Lindali Jimmyn kanssa. Kova ruotsalainen hauenkalastaja, kun hän puhui sitä just, että hän on kalastanut niin kuin huonosyönnin aika isojakin haukea, niin yhdellä nelosen koon kolmihaaralla. Okei. Okay. Eli todella pienillä koukuilla. Mä en ihan niin pieni, en ole mennyt, mutta kakkosia on tullut käytettyä. Ykköstä ihan yleisestikin. Kun on riittävän vahva lankana, niin se pienikin koukku kyllä pitää sen kala. Hauen lähinnä. No niin, siellä on. Hyvä roi. Tämä taitaa olla ahven. Spinnerissä vai lipas? Lipas. Oi että oli hyvä tärppi. Mä nukuin, kun sait kala. Tarviiksä haavi? Mä tuun ottaa. Oli ihana tärppi. Pikkunen ahve. No niin, saatit se siitä vaan. Muina maunoina. Joo. Nyt vaihdettiin vähän whitefishia, vähän enemmän potkua. Mut pidetään edelleen vain yksi kolmihaara siinä. Whitefishia. Ja mulla meni nyt siiman päähän, ei välttämättä ehkä perinteisin haukiviehe, mutta tämmönen vähän reilumpi jigi, missä on sopiva pää. Sellainen on gobstershad. Sellainen on gobstershad. Kun me ollaan haukikalassa, niin yksi parhaita varusteita ehdottomasti, mikä voi kalastajalla olla itseään suojellaksi ja kiinni tapauksessa myös hieman kalaakin, koska jos jotain sattuu, niin se kala unohtuu aika nopeasti käsitellä oikein siinä vaiheessa. Ihan perus viiltosuojahanska. Toi antaa sen verran turvaa, kun sitä kalaa käsitellään tuossa veneen vierellä. Ei toi siis välttämättä koukuilta suojaa, pistohaavoilta ja muilta vastaavilta. Et kyllä se kas varovainen täytyy edelleen olla, mutta hauehampailta, kiduksilta, kun liplokissa pidetään ja muuta, niin aivan loistava väline. Ja varsinkin jos lapset ja nuoret on mukana, niin ehdottomasti aina hansikas. Mä oon siirtynyt omassa kalastuksessa käyttämään näitä hanskoja melkein kalan kuin kalan irrotuksessa. Et se ei tarvi olla kuin se kerta tai kaksi, kun lähdetään sitä koukkua sairaalasta irrottelee. Tää vähän siinä auttaa ja se sitä täysiestä. Mut varsinkin just ne
kidusten aiheuttamat haavat, kaikki tämmöiset pienet. Ja kyllä tällä saa paremman otteen siitä kalasta yleensä, kuin pelkästään paljain käsi. Se on semmosia juttuja, että pienekin huolimattomuus. Itellä on kerran mennyt koukku käteen väkästä myötä, sain väännettyä pois, se tuli tuohon ranteen juureen. Kerran on hauki ollut sillä, että on pitänyt sitä huolimattomasti niskaotteella ja kaivannut samalla pihtejä. Kesähauki hypännyt ja ilmaa ja alaspäin mennessä niin veti tuosta noin, niin kuin näkyy jäänyt hyvä muisto. Melkein tikeillä pitänyt käydä koko peukalon halki. Tuolta alkaen tonne saakka. Niin. Mutta se on pienikin hauki on niin vahva, että jos se sulla kädessä on, niin saat ihan tosissaan puristaa, ettei se siitä niinku, kun se rupee riehumaan, ettei se siitä vahinkoa aiheuta. Ja ennen kaikkea keskittyä, ettei tuu sitä, että just siellä pidä haukea tossa ja missähän ne pihdit oli. Siinä vaiheessa se vahinko yleensä aina sattuu. Joo. Työkalut esille aina hyvin. Mikä sulla juuri toimi tänään? No, en mä oikeastaan heittänyt kuin kahta eri viehettä. Heitin noita kumeja, siis Monster Shadia ja Whitefishia. Mut kyllä siis niinku päivän ylivoimainen viehe hauelle oli tämä. Fat Wipe. Oli meinaa hämmästyttävän kiva heitettävä lähinnä. Mulla oli kuitenkin 5,5 tonnisella nöörillä heti koko päivä. Joo, ei sitä heti tulisi ajateltu, että toi olisi niinku hyrräkelä viehe. Joo, ja varsinkaan niin ison hyrräkelä viehe, mutta aivan loistava heittäjä. Kyllä monta haukea tuli ja kyllä vähän rupeaa siltä näyttämään, että silloin haukia on tullut, mutta eipä se ole mennyt oikein moksiskaan. Hyvä hauki viehe. Tuommoiset jäljethän vaan tuo uskottavuutta. Katu uskottavuutta. Joo. Sitten toi taisi olla teikäläisen ykkönen. No se oli mulla ykkönen. Siihen tuli tärppejä ja kaloja ja vaikka mitä. Että... Joo. Se oli itselle uusi tuttavuus. Se oli Dummin spinnerbait. Okei. Okay. Onko se joku 4/0 koukku? Ja... Mutta siitä viimeinen hauki vei sulta lipa. Joo. Lippa läks. Jäi jonnekin matkan varrelle. Mutta kyllä se aika monta haukea tuli, että se kesti yllättävän hyvin. Kyllä. Ja saahan noihin uusia lippojakin laitettu. Sitten tämmöinen Motorola-mötöröilin värinen chiksu perässä. Joo. Tää toi niinku lisää massaa tähän tapaan. Joo. Ja sitten Gobster Shad. Kyllä. Se toi sieltä pakan päältä. No. Oli mukava heittää siinä tuulisissa olosuhteissa. Lensi hyvin ja kiva kelailla sieltä pakan päältä. Joo. 7-grammanen nuppi, 4/0 koukku. Korkea sivuprofiili uppoo vähän hitaammin. Pystyy uittelemaan matalan päällä yllättävän hyvin. Joo, mä oon nyt itse asiassa sen verran tykästynyt tuohon, että tainapa hommata itsellekin. Mulla ei nimittäin noit vielä pakisolla. Joo. No mut hei, mitäs mennään? Meillä on haukiruoka hetki sitten edessä, että nyt sarjan teeman mukaisesti nyt mennään nostaa venettä. Mennään haukien perkuuseen. Tehdään hauista semmoista vähän paksumpaa palaa ja tehdään tommoset intialaishenkiset haukivartaa. Kuulostaa muuten vähän vimmatu hyvältä. Mennäänkö miten duunaa? Grillissä? Grillissä tai muurikassa. Katsotaan vähän, että onko vesisadetta vai ei, että mitä saadaan viriteltyä. Mut kyllä mä ajattelin muurikkaa tai grilliä käyttää. Ja Kuulostaa hyvältä kesäruunalta. Uskon, että onnistuu. Aivan varmasti. Hei, lähdetään hommiin. Yes. No niin. Moi. Eli tänään on haukipäivä. Ja nyt perataan parit hauet. Mutta ihan ensin pari sanaa hauen käsittelystä säilyvyyden kannalta. Eli... Tälleen kesällä varsin kun kalastellaan, niin veneeseen aina kylmälaukku ja kylmäkallet. Verestä hauki heti vesillä ja pidä se kylmässä. Se on ehdoton edellytys sille, että kesähauki näissä lämpötiloissa saadaan pysymään laadukkaana. Ja silloinkin kun tässä niin kun meillä on nyt semmoinen parikymmentä astetta lämmintä, niin silloinkin kun käsittelet haukia tässä niin kun mökillä tai kotirannassa tai kotona tai missä tahansa, niin pidä se hauki aina kylmässä. Tai ne muut hauet ainakin kylmässä sillä aikaa, kun käsittelet yhtä. Ja sitten kun ne on vedetty fileeksi tai miksikä tahansa sitten haluat käsitelläkin, niin laita heti jääkaappiin. Sillä pääsee jo pitkälle. Mut aloitetaan. Tässä meillä tämmönen erinomainen parin kilon ruokahauki.
avataan tuolta vähän vatsaa ja tällä kertaa mä käytän näitä kalasaksia. Ja mä teen tällä kertaa niin, että mä en poista sisälmyksiä ollenkaan. Mä vedän fileet tästä suoraan päältä ilman sisälmysten poistamista. Eli kuten muidenkin kalojen kanssa, mä menen tuosta evän takaa tänne kiduskaaren taakse. Käännän veitsen tuohon selkärankaan. Etusormi kikka, vähän tuota vatsalievettä ylös ja filet tuosta irti. Noin. Ja sama homma toiselta puolelta. Ja nyt haukea kun käsitellään, niin silloin kannattaa pitää huolta siitä, että puhtaus on kondiksessa. Hauen limaa ei kannata päästää koskettamaan tätä puhdasta lihaa. Se ei haittaa, jos täältä vähän nyt noita verta tai munuaisia tuolla on, ne pystyy huuhtelemaan pois. Ei mikään ongelma. Mutta yritä pitää huolta siitä, että leikkuulauta pysyy puhtaana. Sitten otetaan kylkiruodot. Sitten mä poistan tämän evän. Ja sitten irrotetaan filee tuosta nahasta. Ja nyt kun päästään tästä nahasta eroon, niin sitten sen jälkeen pidetään toi filee puhtaalla leikkuulaudalla poissa siitä hauen limasta. Ja mä teen näin, että mä vähän liikuttelen tuota veistä ikään kuin tuommoisessa S-muodossa ja samaan aikaan vedän tuota nahkaa taaksepäin, niin siinä on niinku tavallaan kaksi vastakkaista voimaa. Ja nyt ennen kuin ruvetaan käsittelemään sitä nahatonta haukifilettä, ja ennen y-ruudun poistoa, niin putsataan leikkuulauta. Voit huuhdella vedellä tai sitten isoimmat ihan kerätä veitsellä. No niin, nyt meillä on tässä haukifile, nahaton. Ja nyt poistetaan y-ruoto sillä lailla, että mulla on selkä tonne teihin päin. Ja tässä näkyy tää y-ruotorivin sijainti. Niin viedään tällä veitsen filetin kärjellä. Ihan kevyesti painaen, jos kuulette ton napsahtelun, niin tuota y-ruotorivin pintaa pitkin, eli tässä ei katkaista mitään ruotoja, eli viedään se vaan tuota ruotoriviä, joka tulee tohon suuntaan, niin sen päällä. Ja sitten sen jälkeen lähdetään avaamaan tästä tämä ensimmäinen ruodoton fileosa. Tän voi joko jättää tähän kalaan kiinni tai sitten ottaa irti. Me otetaan tällä kertaa se nyt tuosta kokonaan pois, niin näette mikä osa se niin kuin on. Noin. Eli siinä on ensimmäinen ruodoton osa. Ja tässä nyt näkyy tämä ruotorivi ihan selkeästi näin. Niin se poistetaan nyt siten, jotta saadaan se kuuluisa anopin filee. Ei nyt oikeasti anopille sitä syötetä, mutta jos haluaa sen johonkin käyttää, niin toi on se pala, jonka minä jauhan esimerkiksi, jos haluaa tehdä haukipyöryköitä tai pihvejä tai jotain muuta. Koska tämä muut osat on ruodottomia, niin en mä tykkään kypsentää kokonaisena. Niin tässä nyt mennään sitten tämän ruotorivin ikään kuin tuonne alapuolelle. Siihen on paria erilaista tyyliä. Toiset men tekee niin, että ne menee ihan ton ruotorivin alta, mutta toinen vaihtoehto on ihan mennä tonne vähän reilummin ja viiltää se tuolta, kunhan se veitsi kulkee, tuossa se näkyy hyvin, noin ruodot kulkee tuossa veitsen päällä. Pari ruotokohtaa tänne jää vielä, eli kun hauella on nämä niin kutsutut ylimääräiset takaevät, niin niiden kiinnikkeet löytyy täältä kanssa. Ne täältä usein tuntee sormella, ne on jossakin tossa. Ja vähän niin kuin ahventa tai kuhaa, kun byksataan, niin täältä saa kanssa ne viillettyä. Tehdään tuohon tuommoiset viillot. Noin, siihen jäi ne ruodot. Ja sitten, jos tuuri käy, niin täältä tuntee kanssa sormella, missä ne toiset kiinnikkeet kulkee, jos ei tunne, niin sitten tuurilla tuosta ne tulee veitsellä vastaan. Ja sama juttu,
tänne jää tämmöiset niinku tavallaan reijät. No niin, hei, nyt on päästy sieltä haukivesiltä keittiöön asti. Ja näistä hauista syntyy nyt tämmöiset intialaishenkiset grillivartaat. Mä käytän näihin tämmöistä valmista tikka masala kastiketta. Sitten on vähän kesäkurpitsaa, no toki se hauki. Sitten yhdelle kaverille tulee retiisejä ja kesäkurpitsaa. Ja muille tulee sitten vielä nippusipulia. Ja me grillataan nää ja sit kaveriksi tehdään valkosipuliöljyllä maustetut pitaleivät.